Tere, tere! Tung. Se on sitten alamäkeä tästä eteenpäin. Pannaan YouTubeen pätkä. Olkaa siellä reunassa, sieltä tulee uupuneita juoksijoita, niin ei välttämättä voi horjahtaa niinku pienen päälle. Tuo lähdä ja läkähdy, loppu odottaa. Hyvinhän sieltä mäkeä tullaan, kukaan ei vielä kävele. Ei kävele. Sieltä on kunnon letka. Varokaa lasten kanssa oikealla kulmalla, sieltä tulee juoksijoita. Tere tulemassa, loppu onkin sitten alamäkeä. Peukkua, ei saa kaatua. Ja kun oikein väsy tulee, niin siinä voi horjahtaa. Nyt muistan joskus parikymppisenä oli 10 kilometrin juoksun päälle, niin oli niin nakit, että... Joo, ei siinä koordinaatio välttämättä aina. Tää letkaa piisaa. Tähän melkein pakottaa juokseen, kun näkee, että siellä on joku kameran kanssa. Tällä kertaa kannattaa juosta. Morjes! Ja vauhtia piisaa. Sieltä tuleekin kunnon letka. Ei tässä on vielä tullut kunnon katkosta ollenkaan. Morjes! Morjes Tomppa! Vauhtia! TU:n Tomppakin antaa kyytiä. Jos tästä kiristää vähän, niin... Tykättä vaikka. Terveys. Vetää maitohapalle kameran pito. Niin, 4 minuuttia tuli täyteen. Ajattelin, tää voi joitakin innostaa. Ensimmäistäkään jätkää nähnyt videota näistä juoksuista. Joo. Varos. Ei kannata pyörällä mennä oikealle kulmalle.
YouTubesta sitten voi kurkistaa, näkyykö. Kymmenen. Tänne kuuluu nauhalle nyt sitten kannustushuudokki, että ei muuta kuin YouTubessa nähdään. Morjes! Se on sitten alamäkiä tästä eteenpäin, että nyt sitten varoitte, että ei mennä naamalleen. Herran piaksut, kun sitä porukkaa riittää. Sehän on kuin Karjalan takaisin valtauksessa. Mä en kerinyt menee maalin kautta. Tähän aina tulee loppuilmoittautuneita, niin kuin näkyy, niin porukkaa lappaa. Tällä innolla, kun suunnittaessa kohti Viipuriakin, oikein kunnon rauhanmarssi. Ja kaiken maailman pilajuoksuja sitä on nähty. Mäkin 80-luvulla kun tulin Tampereelle, niin kommarit pyyteli rauhanmarssille, mutta mitä rauhanmarssia se on, kun että länsimaiden olisi pitänyt luopua aseista. Neuvostoliitolle ydinaseet. Tätä voi sanoa todelliseksi rauhanmarssiksi, kun tässä lepoa kaipaa tämmöisen juoksun jälkeen. Itsekin tykkäsin aikanaan maastonjuoksusta enempi kuin ratajuoksusta. Tässä ei ole vielä oikein nuorukaisia päässyt tulee, kaikki on veteraanisarjaa. Morjes! Ja tsemppiä! Hymyä! Peukut pystyy ja varokaa, sitten tulee hyvä alamäki seuraavaksi. Peukut pystyy. Morjes. Peukut pystyy, varokaa, seuraavaksi tulee kunnon alamäki. No niin, hyvä Tuomo. Ootte henkissä vielä. Miksi ei ollut juotavaa? Täällä on innokkaita kuvaajia muitakin. Onko terveisiä pyynikkijuoksuun? Aha, se täytyy lopettaa, kun kutsu käy. Ei hitto. Terve, täällä ollaan pyynikkijuoksussa justiinsa videoimassa Pyynikin näkötornilla.